Suomen voimisteluliitto liikuttaa suomalaisia monin eri tavoin. Liiton alta löytyy peräti 8 eri voimistelulajia. Tänne Lahden suurhalliin on nyt koottu lajikokeilupisteitä, jossa pääsee testaamaan vähän eri lajeja. Täältä löytyy temppurataa, löytyy nauhaa ja keilaa. 5-vuotias Nella oli yksi innokkaista, joka pääsi kokeilemaan erilaisia lajeja. Olette tullut tänne Sanlahteen tänne lajikokeiluihin. Miltä täällä näyttää ja mikä sai tulemaan? Kuulin oikeastaan naapurilta aikana, että tällainen on. Sitten mä ajattelin, että no, katsotaan lehdestä, että mitä täällä on. Nyt ollaan sitten toista päivää täällä kokeilemassa, kun eilen oli niin kiva 4-tuntinen viettää täällä. Mitä se tytöt olette täällä kokeillut? Minkälaisia juttuja? Onko keiloja, palloja, nauhoja vai mitä? Kaikkia. Kaikkia tiipeilyä, kaikkia. Mikäs niistä on ollut kaikkein kivoin? No toi hilnepussi pään päällä ja tiipeily. Kaikki. Mikä se on äidin mielestä ollut kaikkein kivointa? Lapsilla on ollut kivaa ja ne on tykänneet sitten heittää kuperkeikkaa ja volttia ja kokeilla erilaisia näitä juttuja täällä. Oot saapunut tänne ison autolastillisen kanssa tavaraa. Mitä sulla on täällä ollut mukana? Meillä on täällä näitä ilmavolttiratoja, 3 kappaletta ja tällaisia erilaisia hyppytelineitä ja muita tämmöisiä laitteita, joilla on helppo lasten ja vanhempienkin harrastaa tätä jumppaamista. Minkälainen tunnelma täällä temppuradalla on ollut? No hymyilevät etupäässä. Joskus joutuvat vähän jonottamaan. Mut lapsia on piisannut ja meno on maistunut. Kyllä näin on ja ei ainoastaan lapset, vaan kyllä aikuisiakin on mennyt ja nyt on tulossa semmoisia 80 vuoden ikäisiäkin tänne kohtapuoliin. Mikä sai tänne Sanlahteen tulemaan? Tuttava rouva kertoi tapahtumasta ja lähdettiin heidän mukaan katsoa, että mikä täällä on meininki. No mikä on meininki? Hyvä ja ilma on kohillaan ja kauheasti on touhuttavaa. Ja... Sä hyppäsit aika korkealta. Oliko se jännää? Jaa. Jaa. Eikö yhtään jännittänyt? Ei. Hienoa. Mitä te meinaatte tänään vielä täällä touhuta? Ajateltiin toi toinen temppurata tuossa takana varmaan vielä käyvä tsekkaamassa. Että se oli kans sellainen mieleinen paikka. Ja täällä pääsee äitikin kokeilemaan tuolla vannetta ja... No joo, ehkä me annetaan pienempiä hoitaa sen puolella. Täällä on monenlaista temppurataa, laitetta ja vempainta ja muuta. Mitä täällä oikein tapahtuu? No tässä meillä on erittäin monipuolinen ja vauhdikas temppurata-alue tosiaan pienimmille lapsille. Ja meillä on täällä Suomen urheiluopistolta, eli Haakahelin ammattikorkeakoulun liikunnanohjaaja opiskelijoita sitten opastamassa lapsia ja vähän avustamassa leikkiessä. Mutta pääpointti on tietysti siitä, että lapset itsenäisesti täällä saa sitten turvallisissa olosuhteissa leikkiä ja peuhata koko päivän. Mitä luulet, onko kuinka monta voimistelukärpäsen puremaa jo saat? No, jos mun pitäisi arvata, niin varmaan satoja. Et kyllä täällä on tosiaan lapset saanut kokea elämyksiä ja innostusta ja saanut ohjausta. Ja sitten vanhemmatkin on varmaan syttynyt sit omalta osalta siihen, että hei, että lapsella onkin taitoja ja innokkuutta. Että varmaan sitten ruvetaan perheessä miettimään, että olisiko uuden harrastuksen paikka tai pitäisikö lähteä omalta kotipaikkakunnalta sitten etsimään sitä seuraa, missä voisi liikkua. Sami Perälä, sinut on valittu Suomen ilmiömäisimmäksi taitajaksi nyt tuossa toukokuun alussa. Miltä tämmöinen titteli tuntuu? No ihan mahtavalta tämmöinen tuntuu ja vielä kun telkkaa pääsi tämmöisen ohjelmaan mukaan esittämään vähän taitoja, niin ihan huippua. Sä oot tullut tänne Sanlahti-voimistelutapahtumaan. Mikä sinun rooli täällä on? No mun rooli on täällä vähän ohjastaa ja pitää huolta näistä pienistä temppuiluista, niin näiden kanssa tehdään täällä paljon kaikkia voltteja kiipeillä ympäriinsä. Minkälaisen vinkin antaisit tuleville voimistelijoille? Nauttii sitä tekemisestä liikunnasta, niin sen kautta pilke silmäkulmassa.